Tervehdys vartin katsojat, onko Helsingin pörssi arvoansa? Helsingin pörssi näyttää halvalta ja osakekurssit, koko pörssi on käytännössä laskenut viimeiset kaksi ja puoli vuotta, mikä voisi ensin luulemalta antaa ymmärtää, että Helsingin pörssissä on nyt todellinen nostopaikka. Mutta samaan aikaan on monia murheita ja sijoittajat ihan hyvästä syystä voi kysyä, onko kyseessä sittenkin arvoansa ja se on tämän vartin yksinomainen aihe, haetaan vastaus tähän kysymykseen tässä vartissa. Ihan alkuun arvoansa määritelmä, että kaikki pääsee samaan veneeseen, ainakin siis tähän vartin veneeseen, ei välttämättä Helsingin pörssin veneeseen. Tosiaan arvoansa on sijoituskohde, joka näyttää houkuttelevalta ja halvalta, mutta ei oikeasti olekaan sitä. Moni kakku päältä kaunis. Sijoittajat tuntuu tällä hetkellä suorastaan apaattiselta ja luoduttaakseen itseään tällä Karhumarkkina Inderesin sijoitusfoorumin meemiketju on täyttänyt aivan, aivan loistavilla meemeillä tästä Helsingin pörssin tai tuttavallisemmin sanottuna Hisulin meiningeistä katsotaan, onko apatian syytä, ja josko tässä olisi jotain parempia tuottomaiksia tulevaisuudessa. Tuttu tyyliin pyydän peukuttamaan varttia, se piristää mieltä sekä algoritmeja ja ehkä jossain vaiheessa jopa Hesulin menoa. Alkuun mä haluan vähän haastaa sitä ajattelua, että ei olisi kuitenkaan ihan niin surkea, mitä moni ajattelee. Tässä kuvaajasta näette Helsingin pörssin viimeisen kymmenen vuoden kehityksen, tai omxo 25-indeksin osinkoinen, se on siis semmoinen, mihin voisi ottaa ETFn kautta, ja Ruotsin vastaavan. Jos me katsotaan näissä eurovaluutoissa, niin itse asiassa Helsingin pörssi on tuottanut noin 8 prosenttia vuodessa viimeiset 10 vuotta, ja se on ihan saman verran kuin Tukholman pörssi. Yleensä täällä aina katsotaan jotenkin nöyrästi ruotsalaisia päin, mutta Helsingin pörssi on ollut itse asiassa ihan yhtä hyvä kuin Tukholmankin pörssi. Mutta kuten tästä toki näkyy, niin yhdysvaltalaispörsseillähän tämä on totta kai hävinnyt ihan roimasti, ja viimeiset kaksi vuotta, kuten todettua, ei ollut mitään hirveän ryhdikästä katseltavaa. Helsingin pörssin arvostus tosiaan näyttää halvalta, kuten mä sanoin eteenpäin katsova P-luku, joka pohjautuu siis 12 kuukauden päässä olevien analytikoiden ennusteisiin, on tällä hetkellä alle 13. Tai price to book, eli hinnan tasearvoon on tällä hetkellä 1,6. Tuossa näette punaisella viivalla viimeisen 15 vuoden keskiarvon. Yleensä pörssistä on maksettu noin 15 kertaa ennustettu tuloksen verran, eli nyt mennään aika paljon alle sen. Toisaalta suhte tasearvo on ollut noin keskimäärin noin vähän yli 1,6, eli ollaan aika lähellä sitä tällä hetkellä. Mä otin tähän viimeiset 15 vuotta dataa sen takia, että pörssin koostumus on ollut semi samankaltainen. Ennen finanssikriisiä Nokian paino oli yksin ihan massiivinen ja se ohjasi tosi paljon näitä yleisindeksin lukuja. Toki tästä täytyy huomata taas se, että meidän kansallisaarre, joka tuo neljäsosan pörssin tuloksesta, eli tietysti Nordea, tuotiin onneksi Helsinkiin vaaruus raahas Nordean tuolta Tukholmasta Helsingin maksamaan Suomen yhteisöveroja, ja silloin yhtiö tuli myös täydellä painolla Helsingin pörssiin, eli se on iso muutos, se selittää myös muun muassa, miksi nuo arvostuskertoimet putoavat vuoden 2018 lopulla yllättävän nopeasti. Joka tapauksessa näin niin kuin historiaan pohjaten ja ylipäätään absoluuttisestikaan ajatellen, niin 13 kertaa ennustun tuloksen verran ei kuulosta mitenkään hirveän korkealta kertoimelta, mutta onko näihin halpoihin kertoimiin hyvä syy? Yksi tapa lähteä miettimään kysymystä, onko Helsingin pörssi arvoansa, luonnollisesti lähteä katsoa yksi kerrallaan siinä majalevia yhtiöitä. Helsingin pörssissä, jos lasketaan varsinkin First North-lista vielä mukaan, niin meillä on melkein 200 listattua firmaa, ja tämä vartti on massiivisen mittainen, jos me käytäisiin kaikki 200 läpi. Joten käydään 13 isointa firmaa, jotka edustaa noin 75 prosenttia koko indeksin markkina-arvosta. Mainittu Kansallisaaren Nordea on melkein 40 miljardin euron arvoinen pankki, mikä tarkoittaa, että se on yksi pohjoismaiden arvokkaimpia yhtiöitä ja itse asiassa 15 pinnaa Helsingin pörssin yleisindeksin painosta. Helsingin pörssin yleisindeksin markkina-arvo on siis noin 2,5 miljardia. markkina arvot toki painottuu vähän eri tavalla eri indekseissä. Siinä omaksi 25. Nordea painaa 10 pinnaa ja samoin ne on seuraavatkin suuret yhtiöt, mutta käytännössä johtopäätökset ei muuttuisi hirveästi. Katoitte sitten vaikka omaksi 25, mihin voi tosiaan sijoittaa ETFn kautta tai yleisindeksiä tai vaikka painorajoitettua indeksiä. Mä kysyin analyytikoilta mielipidettä, näkeekö he omat seuraamansa firmat pidemmässä juoksussa arvoansoina, ja mä pyysin heiltä tiiviste tiiviit vastaukset. Ne on tiivistetty tähän, mä otin oikeuden yksinkertaistaa näitä asioita jonkin verran, mutta täytyy toki huomauttaa, että nämä näkemykset on tässä aika mustavalkoisiksi laitettu, tai siis sinipunaisiksi, jos ollaan ihan tarkkoja, ne pohjautuu tämän hetken parhaaseen tietoon ja asiathan voi tietysti aina muuttaa, voi olla, että Inderes on näkemyksessään väärässä, mutta mä sanoisin, että tämä on niin kuin paras arvaus nykytiedon valossa. Käydään tätä listaa vähän läpi. Tosiaan Nordean ei pitäisi olla arvoansa, koska kannattavuuspankilla on rakenteellisesti parantunut viime vuosina. Yhtiöhän tavoittelee edelleen 15 prosentin pääomantuottoa, vaikka korkotaso laskisi kahteen prosenttiin. Eli Nordean pitäisi olla parempi firma, mitä se on historiassa ollut ja sen pitäisi kestää. Sen sijaan kone, meidän toiseksi arvokkain firma, markkinarvo noin 24 miljardia euroa, on arvoansa, koska Intia ei tule korvaamaan Kiinaa, mikä on noin neljäsosa liikevaihdosta, joten koneen kasvu on käytännössä kiven alla. Huom, nyt kun pohditaan tätä arvoansa kysymystä yksittäisyhtiössä, niin kaikki tietävät, että koneen osaketta pidetään usein aika kalliina, joten se ei ole siinä mielessä mikään klassinen arvoansa. Mutta jos mietitään koneen ajureita, niin yhtiön tulos ei ole itse asiassa kasvanut yhdeksään vuoteen, ja sen takia osakekurssikin itse on suunnilleen samalla tasolla, missä se pyöri tuo 2015-2016. Eli mikäli sama meno jatkuu, niin koneesta tulee tuskin ihan hirveästi vetoapua Helsingin pörssin indeksille. Jatketaan listaa alaspäin. Neste, Helsingin pörssin 2001 luvun yksi kiistattomimpia Menestystapauksia. Yhtiö investoi uusiutuviin polttoaineisiin rohkeasti ennen muita, ja ne investoinnit ovat maksaneet ja tulevat todennäköisesti maksamaan tulevaisuudessakin komeasti osinkoja takaisin. Meidän analyytikon mukaan neste ei ole arvoansa, vaikka os, ja osake on siis tosiaan halpa tällä hetkellä, koska kilpailutojen pitäisi kestää ja uusiutuvissa kasvu jatkuu, vaikka parhaat tuotot olisikin takana päin. Toki mitä pidemmälle mennään tulevaisuuteen, niin mun mielestä on aiheellista kysyä, että onko nesteen etumatka, onko nesteen asema kuitenkaan niin ainutlaatuinen vaikka raaka ainehankinnassa hankinnassa, onko muiden alan toimijoiden niin vaikea lopulta kopioida noista moninaisista ruokatähteistä ja raaka-aineista kasattavia biopolttoaineita. Aika näyttää. Sampo, meidän Sauli sanoi ytimekkäästi, että no ei missään nimessä, IF on aivan huippufirma, mutta toki täytyy huomata, että Sammon osake ei ole tällä hetkellä sunkaa mikään halpa. Nokia on arvoansa vaikea markkina ilman selkeitä kasvuajureita tai kilpailuetuja. UPM ei ole arvoansa, koska uudet investoinnit on kannattavia, ajaa kasvua pitkälle tulevaisuuteen ja yhtiö vie kulujohtaja. Fortum ei ole arvoansa, ellei sähkön hinta jää matelemaan ikuisesti. Stora voi olla arvoansa. Syklinaalisuorittaja alisuorittaja ja markkinalla, etin kartongeissa on ihan krooninen ylikapasiteetin vaara, ja pääoman tuotto on vielä kaikin heikkoa. Samoin toi teliaan noin sturyhtiöistä ehdoton arvoansa. Jos vaan katsoo yhtiön historiallistikin suoriutumista, niin sieltä on aina tullut jotain uusia luurankoja kaapista. Sitten meillä on vielä noin loppu neljä firmaa, 7-8 miljardin markkina-arvoa. värtsillä ei ole arvoansa, yhtiöllä on pitkät kasvuajurit tulevaisuudessa, kiitos dekarbonisaation ja huoltoliiketoiminnan. Ja sama Metsossa, Metsolla vuorosta tietysti akkumetallit ja kannattava huolto. Kesko on yksi maailman kannattavimpia kauppoja, sen ehkä huomaa K-Markettien hinnoissakin, jos niissä käy. Ja arvoa luova laajentuneen Pohjoismaissa tota, rt pitäisi jatkua. Elisan ei myöskään pitäisi olla, toki Elisan osika ei missään nimessä on mikään halpa, mutta Elisan kai pitäisi pitkä mikään pommi olla, koska yhtiöllähän on loistavat näytöt ainakin tähän asti tosi vaikealla toimialalla. Eli jos tätä katsotaan, 75 pinnaa Helsingin pörssistä, meillä on neljä isoa yhtiöä, jotka tällä hetkellä näyttää aikamoiselta jarruilta, Kone, Nokia, Telia, Stuura mutta kyllä näiden muiden pitäisi pystyä jatkaa arvonluovaa, tai ainakin lähellä arvoa luovaa kasvua. Ja se ei toki sano sitä, että tuolta, mikä on nyt neljäsosa tuota harmaata aluetta, missä mä en erotellut firmoja, niin siellä on paljon pienempiä yhtiöitä, jotka pystyy kasvaa todennäköisesti tosi paljon isommiksi seuraavan kymmenen vuoden. Tai ainakin niillä on potentiaalia siihen, kuten vaikka Kempower tai Cute Group. Suomessa on tosi hienojakin kasvu, kasvuyhtiöitä, mutta täytyy muistaa, että esiin, jos oltaisiin ihan superantelijoita, tai ei siis mikään ennuste, mutta jos vaikka Kempover, joka on nyt 1,3 miljardia euroa arvoinen firma, jos se on sähköautolaaturi-markkinan yksi voittaja 2030-luvulla, ja se osake vaikka kymmenkertaistuisi, se olisi 13 miljardia arvoinen firma, se olisi silti vaikka pienempi kuin UPM tänä päivänä, eli sekään ei vielä niin kuin indeksitasolla, kun mietitään, että tuo Helsingin pörssi on se noin 2,5 miljardin pörssi, niin se ei vielä indeksitasolla ihan överisti neulaa, heilaata. Eli kyllä se on nämä niin kuin isot firmat, jotka sitä pörssiä tulee liikuttaa myös pitkälle tulevaisuuteen. Jos mietitään tulevaisuuden kasvuapajia, niin Iso osa meidän suurfirmojen myynnistä painottuu Eurooppaan, mikä on tietysti hitaasti kasvava talousalue. Mä kasasin yhtiöiden vuosikertomuksista, osa on julkaissut jo vuoden 2023 vuosikertomuksen, useimmat ei, joten mä otin vuoden 2022 tietoja. Nämä on sinne päin suunnilleen oikein, mä otan itse henkilökohtaisesti vastuun, jos mä oon laittanut tuonne vahingossa väärin lukuja, koska mä hirveästi kiireessä näitä kasasin, mutta... Ö, suurimmalla osalla Eurooppa ja Pohjoismaat, jos menisi tarkemmaksi, on 100 niin pinnaa käytännössä. Jotkut yhtiöt raportoivat myös muuta maailmaa, mutta useimmissa on aika pieni. Että kyllä se on Eurooppa tuo ylivoimasti ison alue. Sitten tietysti koneelle Aasia, mistä nimenomaan se Kiina. Mielenkiintoista on, että Metsola, Amerikat, Pohjois- ja Etelä-Amerikka tuo peräti 40 pinnaa liikevaihdosta. Toisaalta Nokiahan näyttää myös tässä hyvältä, kun silloin on 40 pinnaa tuota amerikoista liikevaihtoa, mikä on tietysti nopeiten kasvava talousalue, mutta täytyy muistaa, että se Nokia-markkina, missä se toimii ja sen asiakkaat eli operaattorit on ihan hirveitä. Ne Et... sitten myös vaan uusiutuvat, koska ne on se iso arvaajuri, ei niinkään se öljyn jalostaminen. Mitä noin pitkän aikavälin kasvuennusteisiin tulee tulematin Blummalta, niin Lähivuosina Euroopan talouden odotetaan se kasvupotentiaali on noin yksi pinnaa, mutta tulee laskemaan 2050-luvulla 0,6 pinnaa. Yhdysvalloissa 2 prosentista puolentoista ja Kiina putoo 0,7, Eli maailmantalous tulee todennäköisesti hidastumaan voimakkaasti, eli joku tekoälybuntsibumbuumi tätä kasvua jotenkin rakentaa, pystyy. Mutta Mut yhtä kaikki voi sanoa, että Helsingin pörssin isoimpien yhtiöiden markkina-alue ehdottomasti painottuu Eurooppaan, mikä on hitaasti kasvava maanosa ja sen takia pitkän aikavälin tuloskasvusta ei kannata odottaa ihan övereitä. Voisikin sanoa, että Hesuli on kassavirtasijoitus ja esimerkiksi taas SP500-indeksi, mikä on käytännössä maailman eliittein momentustrategia-indeksi, missä on Amerikan parhaat firmat, niin se on sijoituskasvuun. Eli jos käännetään PE-luku toisinpäin, mikä kuulostaa tosi fiksulta, niin saadaan tulostuotto, niin Hesulilla se on se yli 7 prosenttia, kun taas SP500 se on neljä pinnaa. Eli jos teoriassa Hesulin firmus maksaisi koko tuloksen ulos osinkoa, niin tuosta saisi seitsemän pinnan korkoa ja SP500 vastaavasti neljä. Ja neljä on tietysti tosi matala taso, joten amerikkalaisosakkeisiin on ladattu sisään kovia kasvuodotuksia myös tulevaisuudessa. Helsingin pörssissä on tavallaan tilanne, että se ei tarvitse kasvaa mitenkään merkittävästi ja se siltikin voi muodostua ihan hyväksi sijoitukseksi. Kiitos sen edullisen arvostuksen. Se kassavirta omistajalle tulee tietysti osinkojen muodoista, kun muodossa, kun yhtiöt siirtää kassaa, jonka omistajat omistaa, niin suoraan omistajien taskuun miinus tietysti osinkoperot siinä välissä. Helsingin pörssissä on tällä hetkellä 43 firmaa, joilta saa yli viiden pinnan osinkotuottoa per 24 ennusteet, nämä, siis, nämä, osinkot tulee vasta vuonna 2025. Eli katsotaan nyt tietysti analyysitalon tyyli vähän pidemmälle tulevaisuuteen. Ja esiin omaksuja 25 osinkotuotto on noin vähän vajaa viisi pinnaa tällä hetkellä. Eli vaikka tuloskasvu jämähtäisi melkein kokonaan, niin silti Hesulista saisi ihan ok tuottoa pelkästään ne osinkojen muodossa. Meillähän on aika iso finanssisektori, missä on firmoja, mitkä ei vaadi hirveästi investointeja, joten ne voi sylkeä koko tuloksen ulos. Jos mitä vähän tuota tuottoa tai arvailua pikemminkin, mähän oon aina välillä nostanut näitä, niin se voidaan jakaa muutaman osaan. Meillä on tuo 5 prosentin osinkotuotto, ja sitten tietysti jää arvattavaksi, mikä on se lopullinen niin kuin koko pörssin, tuloskasvu. Jos mietitään, että Euroopan talous kasvaa sen lähiaikojen pinnan ja se laskee ve siitäkin alaspäin tuloskasvua. se on niin kuin isoin markkina. Ja oletetaan, että inflaatio on pitkä syöksys, keskimäärin 2 prosenttia, mikä on Keskuspankin tavoite, niin silloinhan nimellinen tuloskasvu olisi noin 3 prosenttia. Se plus tuo viiden pinnan osinkotuotto on jos 8 prosentin nimellinen tuotto ilman, että muuttuu tai mitään. Joten jos inflaatio on se kaksi pinnaa, niin reaalituotto voisi olla kuusi pinnaa, mikä on linjassa pitkän aikavälin historiallisen tuoton kanssa, mikä ei itse asiassa ei ole mikään hassumpi, hassumpi diili. Ja huom, monilta yhtiöiltähän tietysti odotetaan tähän hetkellä paljon nopeampaa kasvua kuin tuo kolme prosenttia. Mä sanoisin, että se on jopa alakanttiin. Niin kuin tuossa äskenkin näkyy, niin vaikka Eurooppa on iso markkina-alue, niin meillä on paljon firmoja, mitkä operoivat vaikka nopeammin kasvavilla asiamarkkinoilla tai Amerikassa, missä myös talouskasvu on rakenteellisesti herkullisesti suorastaan parempaa. Mä sanoisin, että tämä kolme prosenttia on suorastaan överi varovainen. Mutta sillä varovaisellakin odotuksella, niin nä näillä on tota, kiitos tuon osinko osinkotuoton tuovia siihen kylkeen, niin tämä tuottohan odotus näyttää ihan vallan vallan mainiolta ilman, että tarvitsee hirveästi puraskella kynsiä liian korkeiden odotusten kanssa. Yksi tapa myös katsoa indeksiä, tämä on vähän lyhyemmän aikavälin perspektiivi, mutta katsotaan niin sen sijaan, että arvaillaan ylhäältä päin indeksilukuun, niin katsotaan alhaalta mitä kaikkien analyytikoiden tavoitehinnat summaamalla yhteen saataisiin. Tällöin Helsingin pörssi, jotta se nousisi analyytikoiden tavoitehintoihin, niin sen pitäisi olla yli 11 000 pistettä, eli plus 14 pinnaa suunnilleen nykytasolta. Toki täytyy huomauttaa, että esim. Nesteen konsensus tavoitehinta on tällä hetkellä 38 euroa, ja etenkin ulkomailla analyytikoilla on tendenssi antaa aika avokaattisia tavoitehintoja, niin ehkä ottaisin nämä vähän silleen ö, suolan kanssa. Sitten täytyy tietysti muistuttaa, kun Hessuli aina dissataan huonoksi, että joskus huonompikin pörssi, vaikka niin kuin me ollaan tässä katsauksessa käyty läpi, niin eihän nämä meidän isommat yhtiöt mitään ihan hirveän surkeita on niin suurimmat osat, vaan ihan itse asiassa hyviä tai jopa erinomaisiakin yhtiöitä. Niin joskus tämmöiset se pörssit tai sektorit tai markkinat, niin voi iskeä takas oikein huolella. Öö, tässä näkyy logaritmisella asteikolla pahoittelut aika ruuhkainen tai kiireinen kuvaaja, mutta tässä näkyy logaritmisella asteikolla Nasdaq 100-indeksi, mikä on tietysti jälkiviisasti ylivoimainen 2000-luvun voittaja. Ja sitten on maapallon energiaindeksi, missä on energiamörniöitä. Sitten on Kiinaa ja Euroopan pankita. Niin kuin näkyy, niin 90-luvulla ja 2000-luvun taitteessa tietysti teknologiosakkeet meni kuplaan, ja itse asiassa 2000-luvun alkupuolella esimerkiksi ihmiset, jotka olivat sijoittaneet energiaosakkeisiin, saattoi todeta, että huh, mä vältin tuon teknokuplan. Me ollaan ne voittajat. Ennen finanssikriisiä puhuttiin paljon peak oilista ja energiayhtiöt oli tavallaan ne sen ajan magnificent yhtiöt, jotka vuoli kultaa. Mutta toisaalta finanssikriisin jälkeen energiasektori on itse asiassa ollut 15 vuotta se huonoin sijoitus. Tai Kiina oli kuumin pörssi, mihin voi sijoittaa ennen finanssikriisiä. Tai Euroopan pankit performoitsi tosi hyvin myös, teknologia oli tuonut vähän vähemmän muodikasta nämä kaikki on tämän jälkeen ollut 15 vuotta huonompia pörssejä. Eli mitä mä yritän tässä hakea on se, että tuo Nasdaqin tai teknologiaosakkeiden yliperformanssi ei välttämättä jatku ikuisesti, koska niistä joutuu maksamaan yhä enemmän ja enemmän, mikä tietysti altistaa ne silleen, että jossain vaiheessa niistä odotetaan liikaa ja tuottaa pikemminkin pettymyksiä. Ja on ajanjaksoja, kun tämmöiset varjossa liikkuvat halvalle arvostetut tota sektorit ja osakkeet tuokin sitä ylituottoa sijoittajalle. Ihan muutama pointti lyhyesti vielä loppuun, mistä mä olen monesti puhunut. Likviditeettihän kääntyi tosiaan syksyllä 2022. Jos tätä seuraavien asiantuntijan näkemys on oikein, niin tämän kyllä pitäisi tukea globaalia talouskasvua. Ja niin kuin tuosta Helsingin pörssin piirakasta, minkä mä aiemmin näytin aika nopea huomaa, meillä on tosi yleistalousvetoisia firmoja. Jos maailmantalous paranee, niin se luulisi jälppaava Helsingin pörssiä. Tässä on vielä toinen sama viesti, mutta ostopäällikköindeksien kautta. Globaali ostopäällikköindeksi pikkuhiljaa viesti siitä, että kasvu olisi piristymään päin. Minkä pitäisi jalpata Helsingin pörssiä, koska Helsingin pörssin teollisiin yhtiöihin on iskenyt tosi pahasti se, että käytännössä kaikki asiakkaat ajaa varastotasoja alas, kun ei ole kysyntää. Jossain vaiheessa ne varastot pitää täyttää. Tämä metsäsektori on käytännössä jossain niin pahimmassa lamassa vuosikymmeniin, ja jossain vaiheessa aurinko alkaa paistaa sinne risukassaan, tai pitäisikö halkokassa vai miksi noita yhtiöiden tuota, puukasoja oikein kutsua, kun metsäyhtiöt on kyseessä. Eli siis, jahka maailmantalous piristyy, niin Ehkäpä se tännekin päin tarjoaa jotain murusia myös Helsingin pörssiinkin sijoittaville ihmisille. Tällä kertaa tämmöisiä ajatuksia Helsingin pörssistä, näin niin kuin yleistasolla. Totta kai indeksin pinnan alla löytyy aina mielenkiintoisia ja vähemmän mielenkiintoisia tapauksia osakepoimijalle. Kiitos varten katsomista, lukekaa analyysiä ja tehkää hyviä osakepoimintoja.